Eli täällä Amunsa haastattelussa Joel Hirvonen 95 elokuvan pressinäytöksessä. Ja kertoisitko alkuun, mikä sun rooli tässä elokuvassa oikein on? Eli Jutilan Timoa, Jutia näyttelee. Joo, miten päädyit elokuvaan mukaan? Ihan sen castingin kautta, mikä se ensimmäinen vaihe järjestettiin siellä Espoon metroareenalla, jonne 800 hakijaa oli ilmoittautunut, ihan sitä kautta. Että mä teatterikorkeakoulussa opiskelin, että meille tuli sinne myös niin kuin oma haku, mutta sinne alun perin ja sitten siitä eteenpäin. Jouduitko vetämään sitä murretta siellä? En vielä castingissa. Mä luulen, että ei niinku, tai kun mä en kuitenkaan Timo Jutilan roolia suoraan hakenut siellä, vaan siellä niinku castettiin kaikkiin rooleihin. Aivan. No sitten miten sä otit tämän Jutilan hahmon haltuun? Katselitko sä Jutia paljon nauhalta? Joo, kyllä mä nyt kaikki haastattelut ja videot, mitä Jutista löytyi, mitä käsin sain, ne etsin ja niitä tuli paljon katseltua ja yritti omaksua sitä Jutin puhetapaa ja olemista ja sitten jopa noita NHL-peleihin pelikonsolille. Saukkonen ja Jutti teki vielä selostuksia Hockey Night-aikoihin ja vähän sen jälkeen, niin niitäkin jopa on tullut kuunneltua. Okay. Jopa tullut kuunneltua niitä ja sitten totta kai sitten vähän rennompaa elämää ja näin. Rillailua. Joo. No sitten sä sanoit Aamulehden haastattelussa, että jännittää näytellä Jumalasta seuraavaa, niin onks Jutti nähnyt tämän elokuvan ja kommentoinut sun roolia? On nähnyt ja Jutti sanoi olleensa positiivisesti yllättynyt. Ja antoi mulle mandaati, että jos jatko-osa tulee, niin saan näytellä siinäkin. Että. No niin, sehän on positiivinen. No kuinka kova lätkän ystävä sä olet? Kyllä mä oon erittäin fanaattinen penkkiurheilija. Jääkiekko jalkapallon ohella on ne ykköslajit, joita tulee seurattua. Että tosi paljon seuraa. Joo, onko sulla sitten joku suosikki SM-liiga-joukkue? No, SM-liiga on vähän vaikea liiga sillä lailla mulle, että entisenä espoolaisena, niin kun Bluesille kävi miten kävi, niin poistui valitettavasti SM-liigasta ja sitten mun toinen ykkösjoukkueen Jokerit poistuivat hekin sitten. Joo, kyllä. KHL, niin SM-liigan seuraaminen on jäänyt vähän vähemmällä, mutta KHL ja NHL on, ja totta kai kansainväliset pelit, niitä sitten eniten kiinnostaa. Joo, no onko sulla sitten olemassa suosikkia noista 95 vuoden leijonista? Onko se Jutila vai? Kyllä se Juti on, ehdottomasti Juti on. Okei, okay. Oliko se ennen tätäkin projektia? Oli, tai et kyllä mä niin kyllä se oli se rooli, mikä eniten kiinnosti ehdottomasti. No totta kai siellä on siis ihan mielettömiä jääkiekkoilijoita, joukkue täynnä. Mutta kyllä Jutin persoona ja se asema jotenkin suomalaisen jääkiekon legendana ja kaukalon ulkopuolella myös, niin kyllä ne on niitä aineksia, jotka itseään kiinnostaa eniten. Joo, ja onhan teissä jotain samaa näköäkin vielä. Niin on se on myös, niin että kyllä tietty haju oli siitä, että kun kerrottiin, että rooli on tulossa, että se ei välttämättä saa kuin koivua. Okei. No sitten sä et varmaan nuoren ikäisen puolesta muistanut 95 vuoden juhlia. Minkä ikäinen sä? Mä oon ollut alle vuoden ikäinen siinä. Joo. No näin mä kattelin. Joo, mutta itse asiassa olen ollut kuitenkin paikalla, kun faija on kattonut matsia. Että mä olin jo siinä vaiheessa elämääni suuri Sipsin ystävä ja Sipsit kiinnosti paljon. Faijalle, mä olin just oppinut seisomaan tukea vasten, niin Faija oli laittanut Sipsikulhan siis sohvapöydälle ja pyöritti sitä ympäri sohvapöytää ja sitten mä niinku seurasin sitä matsia aikana, mutta että paikalla ollaan oltu. Okei. No muistaaksä ton mestaruuden 2011 vuonna? Muistan sitten erittäin hyvin. Et se on niinku, ja se laittaa myös perspektiiviä siihen 95. 95 mä oon varmaan alle 10 ollut, kun mä oon ekan kerran nähnyt siis nauhalta 95 finaali. Että sekin on tuttu ja lähellä sydäntä, mutta sitten 2011 niin laittoi vähän perspektiiviä. Että se oli äärimmäisen iso juttu silloin, mutta se on ollut vielä niin megalomaaninen niin kuin 95 verrattuna siihen 11 myöskin. Niin se, niin tämä, että lentokenttä on niin puoli Suomea ollut vastassa joukkuetta lentokentällä ja näin. Että kyllä se, niin hajua kuitenkin on siitä 95 ja 11 oli myös niin kuin itselle suuri juttu. Pääsitkö torille? 11. Niin. Kyllä, siellä oltiin. Okei, hienoa. No mitä muita projekteja sulla on sitten käynnissä tai näköpiirissä seuraavaksi? No mä siellä teatterikorkeakoulussa vielä opiskelen, että siellä on kolmas vuosi käynnissä, että se tietysti suurimman osan ajasta vie, mutta keväällä on tulossa yksi toinen elokuva ensi iltaan, missä pienen roolin teen ja ei, koulu lähinnä on se mikä eniten aikaa vie.
Joo, no sitten kysytään vielä loppu vähän 95 ja Suomi 100 teemaan liittyen, että mitä suomalaisuus sulle merkitsee? Tämmöinen visainen kysymys. No suomalaisuus on mulle erittäin lähellä sydäntä. Mä en ole mitenkään niin kuin patriottisella tavalla suomalainen, mutta se, että mä kannan ylpeydellä mun suomalaisuutta ja tätä meidän niin kuin Suomea ja sitä, mitä me ollaan kansakuntana. Ja kyllä itsenäisyyspäivänä herkistyin äärimmäisen paljon. Käytiin Hietaniemen hautausmaalla veteraanien haudoilla. Että suomalaisuus merkitsee paljon ja eikä niitä tekoja, mitä jotkut ihmiset historiassa tehnyt Suomen puolesta, niitäkään en aio unohtaa. Joo, hyvä vastaus. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja onnea tulevaisuudenkin projekteihin. Kiitos paljon.